kosketusnäytöt on täällä kova sana. Nimenomaan tällaiset telkkarimalliset kosketusnäytöt. Joo, ja kosketuspöydät. Tässä on yksi Androidilla toimiva näyttöpöytä. Hinta sellainen 2 tonnia, riippuen pikkusen spekseistä. Ja sitten idistä siihen, että kun meillä on liikuteltavia näyttäjiä siellä luokissa, niin nyt sitten tässä on toteutettu tällaisilla kiskomenetelmillä. Silloin me ei ole siellä johtoja eikä muita riesana, vaan kaikki toimisi niin kuin näiden kiskojen varassa. Kaikki johot sun muut tulee siellä myös mukaan. Ollaan tässä katsomassa Seatouchin näyttöruutua ja katsottiin vähän. Tässä on aika hyvät äänet upotettuna. Tässä ei ilmeisesti ollut muita kaiuttimia. 80-wattiset kaiuttimet ja nyt mitä vielä ollaan parannettu, niin nyt tää on vielä niinku surround äänimaailma. Tässä on ohjausta tällaisella kaukosäätimellä. Eli tyypillä on kaukosäädin tuossa kädessä ja 2 ruutua ja voi ottaa tarttua tuolla, osoittaa tuonne ruutuun ja nappaa sitten sieltä kiinni. Ja se pystyy siirtämään tuosta vasemmalta ruudulta tuonne oikealle ruudulle sitten heittämään, kun se tarttuu kiinni jostain kohteesta tuolla ja viskaisee vaan tuonne, niin siirtyy automaattisesti tuohon ruutuun. Näköjään sitten kun käänteli ja väänteli tuota kapulaa, niin se antoi sitten myös suurennella ja siirrellä eri lailla sitä kohteita. Tässä green screen -teknologia on tehty pidemmälle, laitettu kaikki toimimaan kerralla. Eli tuolla ylhäällä löytyy kamera ja näet suoraan sen, että minkälainen kuva sitä tulee. Ja yksi tällainen tuote, joka täällä nyt toistuu kanssa, on tämmöiset seuraavat kamerat, eli tunnistaa kasvoista ja lähtee sitten seuraamaan sitä ihmistä, joka siinä luennoi esimerkiksi. Ja siihen kuuluu sitten tietenkin erilaisia bokseja, joiden avulla sitten ohjataan niitä kuvavirtoja. Logitechin uusin hallintasysteemi näihin neukkareihin, eli Skyperoom. Ja ne on kehittäneet tällaisen systeemin, jossa on hyvin yksinkertainen käyttöliittymä ja Microsoft on tuottanut tämän softan tänne. Ja tää yhdistyy suoraan kalenteriin ja sieltä vaan valitaan sitten sen jälkeen join ja lähdetään katsomaan, niin päästään heti ensimmäisenä siihen tapaamiseen, mikä meillä on. Ja täältä saadaan myös otettua kontentista tai sitten kaikki esitykset sun muut, mitä me haluttaisiin ottaa sinne. Tää järjestelmä maksaa sellaisen 3 tonnia, pikkusen yli 3 tonnia. Tähän kuuluu tää paneeliohjelmistoineen, sitten tällainen 40 henkilölle riittävä systeemi, jossa on myöskin nämä apumikrofonit ja sitten kamera ja kaikki kaapelit sitten tähän näin päälle. Eli tää oli sellainen 3 tonnia. Tuo oli 544 pelkästään tuo paneeli, jos kaikki muu löytyy sisältä. Tässä olisi sitten näitä latauksella olevia. Sieltä löytyy USB-latauksella ja näitä kaappeja. Ja älykästä talotekniikkaa. Tuntuu, että nyt on tää kosketusnäytö, erilaiset ohjaukset, miten ohjataan kaikkea talotekniikkaan liittyvää. Niin tässä esimerkiksi näitä sälekaihtimia, myös lämpötilaa ja musiikkia ja äänenlaatua, kaikkea tällaista näin.
tällaista vähän erikoisempaa videoteknologiaa. Läpinäkyvä kangas siinä, johon heijastetaan sitten kuvaa. Tuolla syvemmällä on toinen kangas, johon sitten tulee kanssa kuvaa ja ne on yhdistetty. No, tässä on lisättyä todellisuutta. Eli saadaan kädellä otettua kiinni näistä jutuista ja heijastettua aivoja ja hermosoluja ja kaikkea muuta vastaavaa. Siinä on siis fyysinen pää ja siihen heijastetaan sitten kolmiulotteisesti tällaista lasisysteemin hologrammin avulla. Eli tässä nyt kokeillaan sitä käsiohjausta. Eli kädet laitetaan tuonne ja se tekee virtuaalikädet, jonka jälkeen pystyy niin valittamaan ja hallittamaan tätä systeemiä. Näyttävästi saa testattua erilaisia värejä ja muuta. Suht, niin kuin, mistähän tämä kuva tulee hienosti näkymään. Erilaisia muotoja ja erilaisia värejä saa tähän yhteen kenkään laitettua, että voi testailla. Tuolta näkyy heijastusta ehkä paremmin tästä itse kirkkaasti. Eli siellä vaihtuu värit. Täällä on lanseeratut uudet lisätyn todellisuuden lasit Epsonilta. No niin, Timo pääsi koekariiniksi tässä. Vähän pettymys oli nää Epsonin virtuaalilasit. Siinä ei oikeastaan pystynyt käyttämään sillä tavalla lisätyn todellisuuteen, että se teksti siirtyi siinä mukana ja varmaan se kehittyy vielä, mutta tässä vaiheessa vielä niin on hakua vähän näiden kanssa, että ei vielä valmista.